tervetuloa tutustumaan pääkaupunkiseudun Omaishoitajat ry:hyn. Yhdistyksemme on omaishoitajien tuki-, neuvonta- ja edunvalvontayhdistys. Yhdistyksemme edistää myös maahanmuuttajataustasten omaishoitajien asemaa. Toimintaan kuuluu puhelinneuvonta, ohjaamme ja neuvomme omaishoitajia omaishoitajuuteen liittyvissä asioissa. Pääkaupunkiseudulla on omaishoitajia, virallisia sopimuksen solmineita noin 4500 ja ei-virallisia sopimuksettomia omaishoitajia jopa 50 000. Omaishoitajuus voi koskettaa lapsiperheitä, työikäistä, aikuista tai iäkkäitä. Pääkaupunkiseudun omaishoitajissa omaishoitajuus on joukkuelaji.